Korjaamon Castro ja K. Salosen auto korjaamo. Jarre kaivaa sieltä viime. Ja antakaa Jarellekin samalla aplodit, kun samalla Roger Forsen painaa puhisten tuonne rinteeseen. Hienosti pelittää tuo Mad Crow kautta. Jesse Johnson, Kermit Nation, modified in keula mies tällä hetkellä rinteessä. Ja varmasti Simeliuksellekin ja Jeepille jaossa. Ja näin, Maurialla Nossin vilikoot on saatu jälleen iskuun. Palahtaako se heti alkumetrellä liian? Harmittavasti homma niinku keskeytyy. Nimittäin eniten sen, että tämä pitäisi olla hatelle myöskin, kun pala kakkua tämä pätkä. Hienosti pälkäneen oma poikaa, josta eilen himpun käyntiongelmista kärsinyt. Suzuki on saatu tänään laulamaan ja kohtuullisen mukavasti. Hienosti loikkii tuonne ylös. Mihail Berg. Rosinen autollaan paskan liput liehuen rinteeseen.